Terve! Minä olen kirjailijan Viktor. Tänä päivänä vastaamme kotikokis kartofusipainikkoon. Mitä meillä pitää olla? Tässä on katso. 0,5 litraa hapaamaitoa. No, наверное, 200 граммов, либо 250 пайнинду, суола, двойт, кокси яйче, ругейсту яухуа, тесу мейле майдуа, картофка панна, да, валгиду яухуа вихайн. Тэмэн программа мёзума мейя накко книжкой, что поли сейли кайки тервихитты, чтобы лапсет кунел тас хейты, мужика цувайт тас, и элеттес хеткенбен. Да мейді мужиккой сюететтес. Мида бурвамман сит нюгюй. Пида панна ругихисту яуху тэнна. А сит айел махродема валгиев яуху. Мейя мама саной, мида парэмбон эмэнды. Сида магиемба тройта пиирэ. Ennä vahnaa skatsa tässä oltiin sieglaa toisemmoiset parempoli satua. Kun sun sieglaat jauhot piiraa erotien magiin. Sitä kai pitää sieglaata vielä. Voi vielä muussa ruomittomua tahto puuttua keskeen. Nettore pitää katsoa. Rukihisessa jauhos ainoas puuttuu liigua meidän tahto. Ennä oli rukihinen jauho kaikki huokihempi. Sitä hänessä pääasutti ainoas sypainiekkoa. Шипайнекку кюля сенне максану ни копейку. Ома майот, ругихине яухо копейкат максой, яйчат качо каной петти. Гей пидаа вэхэн суолупа. Тэнэ ушоу. Tämä on notkitta, pitää lisätä vii jauhua. Mitä paremman asut tahtahan, sitä kebien piroja jo ajalta. Pitää musikasta harvempaa pastettaa akkohniskoi. Pitää vain nous pihaa, mitä tahto lekkukua. Hallot varus tuoda tuuva kodi viet. Siinä rodeo meille rasminku musikoisi vähempään järnemme. Pitää on lisätä. Так. Нигде пида воду вида. Панемо пико вэхэ сен воду, сит пехмиен бюрой тэх тахтас. Энне кача семен воден панну, ну, пахем боля илла. Нигде туло кэд лига уттуа. Туло кэзи ватуа. Тахтас пида он не чутти хэткимби. Tahtaa, se on tää rugeisas jauhospäikkoa. Aagu kuorata elemmo, onko sid magee? Kuori pitää vai olla hoikko. Mitä hoikempi, sitä magiempi shipaine kroite meille. Katsovaa hyvin vuidilla. Ei olla vielä kypsy, sit kotvaiseksi jätämme sit anna kypsyä. Tuli katso vielä yksi prosnie kakkoin. Pitää olla svetatostua hei jähniskoida. Viestiä kun tahto heille laukkoihan kävellä itselle podarkoista tahto. Oho, tähän on vielä vähän jauhoa. Se itse asiassa vähän sen lisäämme. Kun se heittää käteen kanssa tartuntaan, sit se kaikki paremmin. Perchankoi en minä pidä. Rehän rahvaas perchankoi panna. Pitää olla käsi opitella. Лигу панно. Там я пила полон доны. А я пани. Ладно, я лес его. И вроде это на кого-то. Это с картофку вал мисту. Картофку нома. Видите, у меня вот тут ауту, я остану картофку. И че у меня указывать-то. Я, наверное, лишним буду. Это как слузик касту панно. А, вот мида пида хохкача. Менга пида отла. Сейчас будет так миноленка. Настоящая поварь.
Tämä näkyy valmistuu. Anna kypsyä. Pitää kattu. Panemme tää. Ikka päällä. Lähteemme kartuukko katsomaan. Katso, tämä on valmis. Hiilovat viet otamme. Tämä pitää olla sammuttua tässä. Sitten kun me hänen valoimme viet, sitten ne pitää särähyttiä. Katsokaa sydämeen meni. Katso mittuina makeja. Tämä on keitämme kuorhenkeä. Nyt on ylleen hiilavukarto. Tänne kun panemme vilu vetty, sitten sitä rodemme kuorittamaan. Kuorittua pitää hiilavalle. Sitten survu on kevyempi. Ennen minun mamma näin kasvoi ainoa. Minä en ollut tänne. Miksi hän näin ruodaa? Katso, vietko jätämme. Nyt pitää hän nyt kuorittua. Kuoritaamme. Ja ainoa lapsina piti puhua. Puhut. Sitten on se, kun hiilavu. Kuorittua pitää teriemme. Hiilavan on surua parempi. Nyt tuli loppu tää. Jalkmäen kartohko. Rupeamme näsyttämään vähän se vaan. Huhuu, tämä on hiilau. Lapsen ainoas minun mama sanoo, mitä kaikki parempi meidän survoa. Sitähän on ainoas minun survottavaksi pandi. Mama niin ruodoi fermaa lehmiä lypsi. Sitten vihoit noin aikoo minä tahtomia hänenkin on chodrimma. Tänne pitää maitoa vielä. Maito pitää lämmittää. Pätsi, lämmitä vähän. Vuota. Enkä. Anna lämpinen on. Anna huokavuu. Tää siitä hänen peitämme. Vähän jäitsäät pitää varustua. Tämä on voijamma. Enkä ennen vahnassa asuttiin. Sitten se roje on magii. Davai, jälleen survamme. Ken on lasku, kas on vähempää survoa. Syömään rupeat kerran näkyy. Onko laskuristi kansa vai ei olla laskuristi kansa? Nekin tuli aiku maitoloi panna. Onko? On lämmin. Apanen kai. Jumalan keo. Tämä katso on makee. Pitää on nätsyttiä. Nekin on notkettava. Jälleen kun vähän se on vilustuuka siitä sagimiroiteen. Onko sulla? Hoho, suolua joka kerta on vähän. Ainoa se olisi lisätä. Lisiemme sit liigoroite. Joko olet valmis? Opimme. Tämä katso makee on. Suolua ähkään hyvin. Anna polvet kivistä tää parempi. Syömme suolua enemmän. Kieleo ei suo. Ainoas pitää sorme ottua. Muka en tii minne sanotti hinne vahnansa. Pitää tämä vilus koittua. Anna seisoo kodvaina. Siinä vilustuu. Panemme toisia kohta. Tak, nykyään meille pitää varustua. Voittaa. Suolua pitää lisätä tänne. Ottaa panemme. Painindo.
Sitten seurubiemme voitama pielepää. Sitten se parempi räkkittyy. No, kiettää uijii tämä. Tehän suolua näillä lisätä. Pidät vähän. En mä jepana eikä liikuruita. Piraittua pitää vähän jauhoa. Sitten tarttuu vähän. Sitten tähän rupeaa majoamaan järkeä kerran. No, ja, tämä on valmiin. Opimme nechutelle. Siitä valkona on vähän se. En ole, kun ei jauhoa puuttunut. No ja kypseni. Pidä on vielä voinut panna. Adavai panemma. Pehmennän vähän. Käd hei tartu. Oh, katsovaa, katsovaa. Pehmeni korjainen. Litra nasuut enemmän roite. Tämä on pieni. Käd hei synny. Kaccha, mitä on tämä rodin kyöchoma? Oot, ne kyöitä mä rodin. Hyvä piira. Enkä mä tasuuma sille. Sitten sypanne kruu te kudakuu. Jos mä viisi kuorta asumaan, sit panemme pätsiä. Kun ne pätsi pastaa, sinne myö lisuit asumaan. No niin, jumalankia. Meidän chupus ainoas kuortu, katso, asutti suurtu. Kämmenen mainostu. Lapsena. Uoksu, tämä ailiin. Sitten kun minä asun pienen, niin mama kohentaa. Adavaa kohentaa, ничего sanoo uusi. Kuoret on suuret. No, storoi tehdy gei. А се нишко е пидаво по астуайнос. Опием гюхтести. Чо мен допида? Jäitse on tämän voijan. Siitä paremmin räkittyy. Meidän muomat kanjas magiempaan asuttiin. Da chomempaat. Pidää hoit nengä hajua. Panem lisuidu. Siitä magiempi roite. Siitä kun hiilavalle da vie maijonkeo. Oh, onko se magii? No, menen jumalankeo. Panemmat sinun vieres. Panemma. 180 градусов сюда. 20 минут, аз, наверное, кипсено. Ох, там он ракетный хвин. Ну, где пидал? Воль, войду. Voidua pitää hyvin. Eikä pahoin kuin voidaan enemmän. Sitten sanotaan, että tämä emäntä on skuppu. Valkia kun jättänyt on. Voidu sielyitsi.
Pohjat pitää voidua. Kačokko rahvas. Tämä on priežen pätsilauta. Ну, тема котикокки тули лоппу, путу имели пастуа немет. Шипание кат картох канкео, чуем валетту, велиго даже он заваритту. Хюе мея накат, кайкия тервихютты, особенно акау мину найнау, тюттерил, оляу, катяу да лизау. Кайкия хювитты и олго тервихенне айнус.